Poliittisen taloustieteen arvostelua. Karl Marx muotoili yhteiskuntateoriansa perusteet poliittisen taloustieteen arvostelua teoksen esipuheessa vuonna 1859. Elämänsä yhteiskunnallisessa tuotannossa ihmiset astuvat tiettyihin, välttämättömiin, heidän tahdostaan riippumattomiin suhteisiin, tuotantosuhteisiin, jotka vastaavat heidän materiaalisten tuotantovoimiensa määrättyä kehitysastetta. Tässä Marx haluaa korostaa, ettei ihminen itse voi valita aikaa eikä olosuhteita, mihin hän sattuu syntymään. Näiden tuotantosuhteiden kokonaisuus muodostaa yhteiskunnan taloudellisen rakenteen, sen reaaliperustan, jolle kohoaa juridinen ja poliittinen päällysrakenne, ja jota vastaavat määrätyt yhteiskunnallisen tajunnan muodot. Aineellisen elämän tuotantotapa on ylipäätään yhteiskunnallisen, poliittisen ja henkisen elämän ehtona. Ihmisten tajunta ei määrää heidän olemistaan, vaan päinvastoin heidän yhteiskunnallinen olemisensa määrää heidän tajuntaansa. Marx lähtee siitä, että ihmisyhteisön olemassaolon ehtona on välttämättömän toimeentulon hankkiminen, joka järjestetään jollakin tavalla. Tätä tapaa hän kutsuu tuotantotavaksi. Se toimii perustana, jolle ihminen rakentaa kulttuurin ja henkisen elämän, jota Marx kutsui päällysrakenteeksi. Yhteiskunnan aineelliset tuotantovoimat joutuvat tietyssä kehitysvaiheessaan ristiriitaan olemassa olevien tuotanto- eli omistussuhteiden kanssa, kehityttyään siihen asti näiden suhteiden rajoissa. Nämä suhteet muuttuvat tuotantovoimien kehittymisen edellytyksistä niiden kahleiksi. Silloin seuraa yhteiskunnallisen vallankumouksen aikakausi. Taloudellisen perustan muuttumisen myötä koko valtava päällysrakenne mullistuu hitaammin tai nopeammin. Marxilainen kulttuurin tutkija Raymond Williams on pohtinut tarkemmin tapaa, millä tavalla yhteiskunnan taloudellinen perusta ja sille rakentuva päällysrakenne ovat suhteessa toisiinsa. Todellinen materiaalissosiaalinen prosessi on kokonaisuus, joka koostuu taloudellisista, yhteiskunnallisista, poliittisista ja kulttuurisista toiminnoista, jotka kaikki ovat materiaalisia. Tämän vuoksi kulttuuri ja kieli ovat itsessään materiaalisia. Yhteiskunnan taloudellinen perusrakenne asettaa ihmisen toiminnalle rajoja. Kieli ei ole materiaalisen todellisuuden yksinkertaista heijastumista tai ilmaisua. Kyse on pikemminkin kielen välityksellä tapahtuvasta tarttumisesta todellisuuteen. Kieli on dynaamista ja sosiaalista läsnäoloa maailmassa. Kieli on aina materiaalista toimintaa. Puhettavat aina kietoutuneet yhteen inhimillisen käytännön kanssa.